Israelin alttari ympyrä kaupungista Haminasta, tunne Helsingin koko 240. Viime vuoden Suomen mestaruus 16. Ja seuraavana numero 4, Ikonen Sami. Pienessä suurissa kaupungissa tuntuna kilmeillä 127. Numero 6, Romu Pena MLstä, Rocky Racing, Romu Volvo. Ja seuraava seitsemänkertalainen Mikko Mikko, Vaatsista, Putikka Patron tiimi ja autoon, Karma Oosteli. Ja laidalla Sirppi, Elsa Lehtimäki, numero 7, Astra Agensiin, autorinen lupaus. Ja numero 8, Thank you.
Hänelläkin jo 3.16 BMW.
ja numero 27. Kulttiliemi Harri, Anela Koskelta Epi Racing, Vitsu Kalantti. Numero 28, Vitsu Koltila, siellä on Kotin Tomi Myllykoskelta. Numero 30, Nikander Sami Foxista, GTS Racing ja Manne Vonohalaisesta, 40 Volvo. Numero 31, Pien Kuloppi, eli Santalas Tuomo ajaa tässä. Antelukkinen Tuoppi. Toi laukumuutin sukunimilta. Esko Kaarista tullut Pien Kuloppi Racing. Toyotalla. Ja numero 32, Laakso Tapio, Elimäeltä Skodalla. Ja numero 38, Omaskainen Mikko Joen suusta, Kille Professional Laja. Perästä menevät sitten 18 ja 30, niin tuolla meni eri. Jatketaan tätä erää vielä loppuun, voi.
on 30 negatiivista saamista. Sinun sen 103 ruskaan alaristettuun sieltä tuotteita luua. Thank you.
niin katsomielisiä ongelmia on täällä lämpällä. Liikolla joka suuntaan, mutta katsotaan, minkä aikana lähtee kautta käyntiin. Thank you.
tämä erä on jaettu tässä, eli koska Seikki ja Jotso ajavat ulkopuolella Xan pisteestä, niin tästä menee 4 liikkuvaa autoa, koska Seikki ja Jotsokin tuolla kaksipäisellä Nissanilla vielä liikkuu, niin tästä erästä menevät jatkoon numerolla 62. Tumppi sinivalo. Numerolla 47 Jerkku. Sinisellä Milisi Latukalla. Ja numerolla 55 Risu Ari, varmasti taulukseva nämä 3-4 menevät siis välieriin ja loput sitten keräilyerien kautta. 6 pääksystä tullut Niemisen Mika, hän on ensikertainen putikapatronilla ja Opelilla. Siinä on jäänyt joku poro sitten. Mäyrä. No niin, ja sitten seuraavaksi kehää tulee numerolla 81 Vuotila Eero, Tom Racing Opel Rekordti. Seuraavaksi merkkiuskollinen Ford kuljettaja. Tämä on vielä viettisen kaari, tämä oli vasta Hansin voitto viime vuoden SM-jaivoa ykkösillä oleva. Hansin voitto nimitilyt Kannari Kohdetti. Numero 83 suikkoja Jani Vääskylästä, putikka Patron on Hanski Rooppe. Ja tässä numero 79, Mikk Kaide, tuo onkin viettinen. Kaukki Kohdetti. Ja numerolla 87, Joukanen Kari, Metsäkylästä Tantarveisiin Kauriko Varmari. Tässä numero 88 Saarimaa Pasi, Espoosta Crazy Racing Diesel Grunewaldin Mersu. Ei tämä ole Mersu, tämä on Kauneli. Ja numero 94 Aaltoina Kari, Pataraa Racing kuuskopparin Taurus. Ja näin numero 90
kolme tiivistä aamittaa, opetetaan varastaa. Tulos ajatti homman. Siksi ja näin! Jatketaan!
2, voittonumero on 87, Jaukanen Kari ja numero 79, Kaide Suuauki Haavilevällä Miettinen.
kolmeriin nätisti taimenissa samassa kasassa. Että... Siellä numero on 42 kappaleja.
Ja tosiaankin ollaan saatu taas lisäinfoa tuohon mystiseen arvontaan, missä arvotaan siis. Tätä teille siis arvoisa yleensä on siellä kisalehtisen sisällä ollut ilmoituslappu, mikä voitte avustaa tämän suosikkiaalueen numeron, niin palkinnot on virallisen tämänhetkisen tiedon mukaan, niin Nokia 330 puhelin, niin sekä arvotaan myös kaksi kappaletta tuotepaketteja, niin sisältää yllytyshullu teepaiden, seikin takalasin tarran ja myös jalkoon. Thank you.
pysähtyy numerolla 8 käyräisiä tyttöjä. Näin meillä on neljä lähtiä. Ne ovat numero 7 ajanut Sirppi Lehtimäki, numero 20 ajanut Kuorunen Toni, numero 31 Pien Tuoksi ja numero 38 Omaskaisen Mikko. Nämä menevät siis suoraan finaaliin ja loput siis finaalikarsintaan. Thank you.
Thank you.
Kaikin tahtein. Kiitos maalista kuulee, kiitos maaliin. Takaisin ketjulla 70. Päästäisiin ensi kerran finaaliin saakka.
Thank you.
tapahtua. Tosiaan 10-vuotis juhlakisa Anjalan koskella ja... Mitä? Uua! No. Taide suuhaukin miettinen, se on ilmeisesti suuhaukin tässä. Se on aina mun. Taide, tuut sä hoitaa palkintoeijaan? Miks? Ei kun se on vaan mun puolki. Ala tuulesti ja sitten. No niin. Tosiaan ykkönen tänään oli Esa Sirppi Lehtimäki ladalla. Soukar-palkinto meni
Ilmeisesti Jossulle niin laskettiin sitten noin, mitä oli noissa ohjelmalehtisessä, toi yleisön suosikkipalkinto, niin arvatkaas mitä se nyt oli sitten loppupelissä. Se tulee sitten vissiin Seikin puolen päätyy. Mä kuulin kyllä ihan huuja mulla. Mä oon huija. Täällä on Seikille Romuralli-porukalta. Siellä lukee Seikille suuret kiitokset Romuralli-perheeltä kuluneista vuosista tällä päivämäärällä. Rakennettiin 10 vuotta suulakisaa varten. Niin sanotusti voisi sanoa, että yleisöä varten niin toi meidän kaksipäinen soukaarauto. Mikä tosin ei ole edes meidän itse asiassa keksimä siinä mielessä, että Romuralli on ennen käytetty kaksipäisellä autolla. Koska 90-luvun alkuaikoina oli sellainen 96 saappi Romurallissa kaksipäisellä. Nelipäinä ohjelta. Mutta tämän päivän tsemppipytty, en nyt viitti katella tuolta mitään, kuka se oli ja mikä auton numero oli. Mutta herralla oli auto, joka oli vuosimallia 97. Kunnon itätuote, idän diplomaattiauto, eli tää Volga 6. Naaman mä tunnen. Kotkasta Diplomaan Racing 97 Volka ja eka kertalainen heittää heti 97 autoa peliin. Vapaat naiset, pistäkää naaman mieleen. Elikkä seuraava Romuralli on 13. päivä heinäkuuta Tampereella Pirkkahallin parkkipaikalla. Kisat alkaa kello 14. Siitä infotaa sitten vielä lisää. Sen jälkeen joku 6 päivää eteenpäin ajetaan 19. päivä heinäkuuta Joutsassa Rokkiralli. Ja kun ollaan pidetyksen makuun päästy, niin me piletetään myös siellä. Eli illalla on hotelli järjestänyt meille ohjelmaa, ne mainostaa Rokkiralli bileinä sitä. Eli siellä on ajosimulaattoriin kilpailuja ja kaikennäköistä muuta rekvisiitta juttua ynnä muuta sellaista. Elikkä siinä on seuraavat kisat. Sitten taas sen jälkeen tai jossain muualla, mutta se on sitten sen ajan puolella. Eli mun ja järjestäjän puolesta kiitoksia. Ja niille, jotka ei jää meidän kanssa pilettämään, hyvää kotimatkaa.